Paljon rätsitä päivää. Nyt kun se on sunnuntaina, kun tuli laittoon valmettia käyntiin ja lähti niin helkkarin nihkeesti, niin rupesin ihmetyttää, että toimikohan tuo liekkihehku tässä ollenkaan. Nyt otin se tuosta irti ja ajattelin, että testaa miten siinä käy. On se 3 vuotta sitten varmaan uusin sen, mutta tehdään tämmönen käytännön testi, että näkyy. Siinähän se rassasi sen tuossa irti ja annetaan sille sätky. Saanko me liekkiä? Liekkiä sieltä ollenkaan. Jos valo pois, niin nähdään mitä tapahtuu. Voiko sillä hehkutoimintoa olemaan? Pitäisi ruveta hehkumaan ja sitten se avaa tuo venttiili, niin pitäisi ruveta löpöä tulemaan ja sitten pitäisi olla liekki seuraavaksi. Ainakin hehkuttaa. No. Tokko tuu löpyä. Ei tuu, kyllä pitäisi olla jo tullut. Elikkä meillä ei toimi termostartti niin sanotusti. En tiedä, onko tuo nyt mymmähtänyt vaan, kun tulee joku roska sitten, mutta ei viti poltattaa poikki tuota lankaa. Eri tilannehan on se, että meillä ei toimi liekkihehku nyt jostain syystä. Ja ei se ihme, että jos miettii, että lähdetään 10-11 asteen pakkasta sahaamaan ilman minkäänlaista lämmintä kylmiltään käymään, niin ei se ihme, että se vähän hökähtelee vaan silloin tälleen. Tuopa pitää laittaa kuntoon selvittää, mikä siinä on. No joo, otin polttoaine lähdön irti, niin sieltä ei tullut löpöä, että siinä on ainakin yksi ongelma nyt sitten, minkä takia se ei työnnä liekkiä. Niin. Ja kun näkyy, niin ei tuu. Täytyy vaan antaa paine ilmaan. Se oli mitään tuo kuppi ja letkut laitoin silloin uusiksi tuossa. Tää mulle tuli 4 vuotta sitten. Niin. Ne on kyllä putsattu kaikki, mutta onko sitä imassa jotain köntsää tuolta tankista? Tuo tankin kanssa on ollut vähän probleemaa nimittäin. Mutta työnnetään ilmaa sinne ja varovasti. Katsotaan saako linja auki. Jaha, ei auttanut paine ilma. Niin ei muuta kuin otettava kansi auki ja katsottava. Tää toimii niin, että tuo suuttimilta tuleva pallulinja täällä näkyy. Tämä täyttää tää kuppia ja täällä on ylijuoksutus, mistä se lähtee sitten takaisin tankkiin. Eli täällä kupissa aina tietyn verran ainetta, että tuo liekkihehkulle tulee täältä löpö sitten valuu. Tuolle kytketään sähkö, niin se hehku alkaa hehkumaan ja se avaa tuo kanavan tuonne liekkihehkulle ja sitten rupesi moottorit lähtee muuten käyntiin. Rassatapa kansi auki ja katsotaan mitä sillä on. No niin, mä saan kannen auki ja sieltä aika selkeäkin vika löytyy. Ja sen näette, niin tuosta vielä valo päälle. Kurkistetaanpas tuonne. Mitä vanhat silmäni näkevätkin. No, siellähän on jäätä. Eli täällä järjestelmässä on vettä ja kun tuo lähtö on tuossa noin, niin eipä se löpö hirveästi mene tuonne hehkulle sitten. No joo, katsotaan nyt miltä sillä näyttää. No nyt se on puhas ja linja on auki. Eli tässähän oli jo kesällä, loppukesästä semmonen homma, että tää kone seisi jonkun verran, kun tuossa ostettiin tää pieni tila ja tää oli sillä vanhalla kämpillä tää kone ja täällä tehtiin remppaa, niin ei sitten kerennyt näitä silloin hakemaan tänne. Ja jotain meni siinä vanhalla kämpillä sitten hakemaan tai tekee tällä jotain pihahommaa tai jotakin, niin se huomasi, että
suorittimen alla oleva se vesikuppi, että se on täynnä semmoista valetämmössä, että ei perse, että vesi on päässyt sinne. Ja kone oli sopivasti silleen nyökälä, että päästiin tankista ropua auki ja vesilöpöt sieltä pyttyy ja vaihan suotimet ja puhalteli paineilmalla läpi. Ja siellä on tankista ensin immunputken päästä se panjo ja sitten on se putki niin tuolla ja siellä on semmoinen veden erotikuppi. Se pitäisi vesi puota pohjalle ja siitä sitten siirtopumpulle ja sieltä sitten pääsuodattimelle, missä on sitten se oma vesikuppi, se on vielä V-erottaja. Niin oli se ensimmäinen V-erottaja täynnä vettä ja suodattimen se V-erotin kuppi ja ne tietysti putsasin ja vaihoin ja laitoin vielä löpöä muutama litran tankkia ja huuhtelin, niin että se tuli tankista kaikki pois ja luulin, että kaikki oli hyvin, mutta sitten kun tuli syksyllä joskus ensimmäisiä tai alkutalvesta ensimmäisiä kunnon pakkasia, niin sitten kerran kävin koneen luona, niin menin se hakkeen tänne, niin siinä oli tuo V-erottajakuppi halaki, se täysin alumiini, niin umpi V-erottaja, niin se oli halaki. Täynnä vettä, niin pakkanen oli se halannut. Oliko se ollut tuo lasikuppia halennut sitten se suorittimen alle? No siinä oli sen verran kiirus sitten, niin löin letkut poikki ja ei muuta kuin varautankin tuohon kupeeseen ja sillähän nyt tässä on mentykin, mutta eipä tullut tietenkään silloin mieleen, että tosiaan tuohon suuttimelta kun tulee tuo palulinja tuohon hehkukuppiin ja siitä sitten ylijuoksutus takaisin tankkiin ja sillä pohjalla on se reikä, näkyyköhän se nyt sitten. Eli tuolla alareunassa tuo helkkarin pieni, niin se on sitten tämä, mikä tulee tälle liekkihehkulle. Ja sillä kummasta nökköstä tarvii olla. Se on sitten tuossa. Mutta nyt se on auki, nyt lyö läjää ja katsotaan toimiko se liekkihehku. Niin, ja eihän tässä muuten mitään, että minkä takia pitäisi torstai-iltana saada konetta käyntiin, mutta kun tein hankintoja, tuota kalevy on vähän solomussa, jos siinä on oikein mitään järkeä ruveta sitä laittaa. Niin. Sielläpä olisi aura sitten tuohon kuormaameen. Vähän sitä joutuu soveltaa. Meinasin sen tuohon iskeä keulille. Ja joutuu aurastuet tekemään. Kumminkin sohlaa se johonkin, niin se on solmussa sitten kaikki. Niin. Se pitäisi nyt saada tuolta kärrystä pois ja vehkeet on tässä jamassa ja aika perinteinen. No ei siinä mitään, kokkaille jos saa sen heräämään tuosta, niin saisi nuo vehkeet tuolta kärrystä pois. No niin, nyt on järjestelmä kasattu ja esitäytetty, niin katsotaan miten meille käy nyt sitten. Vaihtapas tuosta ja otais valoa pois, niin. Miten meille käypi. Hehku. Ja noin. Noin meillä on järjestelmä käyty läpi ja ei muuta kuin suuti kiinni ja katsotaan miten se lähtee kääntyyn. Lähteekö vähän paremmin? Vai tapahtuuko mitään? No joo, siellä on systeemit kiinni nyt niin kuin pitää ja katsotaan mitä nyt sitten tapahtuu. Täytyy ruveta hehkuttamaan. Harmi kun se ei kuulu se liekkihehku posaus tässä. No emäntäkin varmaan aika valmiina tuolla pirtissä, kun tuli lähettyä tuosta töistä suoraan ja se on jälkikasvua hoitanut ja tehnyt ruuat ja nyt se on varmaan nukuttamassa ja sitten isäntä laittaa täällä vielä, kello on vähän päälle 8, niin lykkää vielä traktoria käyntiin, että saa rommut pois kärrystä, niin kyllä sillä varmaan ollaan taas kiitollisia, mutta onneksi se kyllä ymmärtää, että se on jotenkin semmoista perheestä, että niillä on koneita siellä, niin on onneksi ymmärtäväinen. Tää ruuirassaustahan tää aina. Kokkelepa nyt se on seikko. Oho. Kokkelepa uudestaan. No joo, meillähän kävi niin, että ei ollut tohon toiseen starttaukseen sitten enää virtaa. Ja
Niin. Täytyy pelata tuo traktori omaa akku. Tuli putsattua tuo akunapaa, kun se on ollut vähän hapettunut. Ja laittaa se yö yli niitä laturiin ja sitten kokeillaan huomenna uudestaan. Ei siinä nyt muu auto. Kaveri onneksi sanoo, että tuo kärryllä nyt ei ole kiire, että ei ole tämän illan juttu, niin ei meidän auto muuta kuin vetäytyä välyjen väliin. No joo, enpäs lähtenyt välyjen väliin. Sen verran rupesi sapettaa nyt paskoja akkujen kanssa turraaminen, että otin vaihtoehto penkääkin. Oliko se pitkä kaapelit, niin mutta perkele, minähän en lähde nukkumaan ennen kuin ne vehkeet on purettu kärrystä, niin otinpa täältä sitten. Oliko sun pitkä kaapelit? Kokeillaanpa uudestaan. Jaha, kokeillaanpa saanko tuo liekkiehku humaus tuohon nauhalle. Nui humahti ja sitten odotellaan hetki. En tiedä kuuluuko se siinä, mutta tänne kuuluu ainakin. Eikä siinä kun kukkelavehkeet käymään. Siinä se nyt killuu. Ei ollut isokaan homma, että